Mä oon Maria Huntington, mä oon 26-vuotias, mä oon urheilija, sosiaalisen median tekijä, yrittäjä ja mulla on tällä hetkellä Tyynelässä meidän uudessa hirsitalossa, joka valmistui tuossa kesäkuun alussa. Ja me ollaan viihdytty tosi hyvin täällä ja seuraavaksi olisi vuorossa ulkomaalaus. No rakennusprojekti on ollut aikamoinen matka. Tässä on tullut paljon yllättäviä käänteitä, oppinut tosi paljon tästä alasta. Ehdottomasti tämä koko taloprojekti on ollut meidän unelma. Mulla on aina unelmoitu siitä, että me saadaan asua järvenrannalla omakotitalossa. No siis tää on sisäpuolelta ollut jo pidemmän aikaa, tosi ihanan näköinen, mutta ulkopuoli on ollut vielä viimeistelyä vaille valmis, niin onhan se hirveä muutos, mikä tulee, että kun saadaan vihdoin noihin ulkopintaankin se väri, niin odotetaan kyllä innolla. Valmis lopputulos meidän odotuksiin nähden niin oli oikeastaan paremmin, mitä me osattiin ajatella. Ja tää väri, kuulote oli sellainen just mitä me toivottiin, mutta sitten kun me tehtiin vielä se, että vedettiin nämä ikkunankarmit mustalla, niin se kontrasti oli vielä parempi, mitä me osattiin odottaa, ja se toi tosi kivaa sellaista särmikkyyttä. Yhteiselo täällä työmaalla meni tosi vaivattomasti, että täällä kuitenkin oltiin hetken aikaa, kun tää oli iso projekti, niin hyvä kun me edes huomattiin välillä, että maalarit on paikalla, että se kommunikaatio oli tosi vaivatonta, helppoa ja kaikki sujui miten pitikin. Ennen kuin me päädyttiin Onnenmaaliin, niin me kilpailutettiin monta eri firmaa. Me katsottiin eri firmojen referenssikuvia. Ja se oli oikeastaan meille se ratkaiseva tekijä, että Onnenmaalilla oli tosi hyvät referenssikuvat. Ja se kädenjälki näytti just sellaiselta, mitä me haluttiin meidän omaan kotiin. Onnenmaalin kanssa yhteistyö sujui alusta loppuun asti just silleen, miten sen pitäisikin. Ja me saatiin tosi paljon apua sellaisiin asioihin, mistä me ei itse ymmärretty juurikaan. Et ihan alkaen kuulotteen väristä, niin ei me osattu valita sellaista kuulotetta, mikä olisi meille järkevää. Että siinä olisi järkevä huoltoväli ja myöskin sopisi meidän taloon. Niin siinä me saatiin tosi paljon Onnenmaalilta myöskin apua. No, Onnenmaalin kohdalla kaikki oli hyvää, niin siksi päädyttiin heitä valittamaan.